Kiitos, arvoisa puhemies! Tämä kuulostaa ihan siltä, että keskustan pitäisi päästä hallitukseen vaikuttamaan EU-politiikkaan. Nimittäin edustaja Kulmuni kysyi aivan ansiokkaasti, että mitä pitäisi tehdä. No, pitäisi joskus sanoa, ministeri Tuppurainen, ei. Koska jos minä neuvottelen sinun kanssasi, ja sinä tiedät, että minä aina annan periksi, vaikka me... Huomautan siitä, että täällä teititellään. Anteeksi, joo, mutta pitikö katkaista vai tämä? Aha. No, minäpä aloitan sitten ajan alusta, koska tämä, anteeksi vaan, nyt kyllä se sekoitti minun ajatukseni aika loistavasti, että en nyt tiedä, oliko se suuri asia. Mutta nyt aloitan. Elikkä, ministeri Tuppurainen, jos me neuvottelisimme, ja minä aina... Kutsun itseäni ihan minä nimellä, en teittittele itseäni. Minä aina antaisin periksi, ette te arvostaisi minua. Te arvaisitte, että minä annan aina periksi. Tässä on teille vastaus. Sanokaa joskus ei. Ja jos mietitään nyt näitä taakanjakosopimuksia, joita meillä on ollut päästökaupassa. Ja nyt tämä solidaarinen ilmastorahasto ja tämä aikaisempi elpymispaketti. Kansalaiset ovat sitä mieltä, että tämä ei ole oikeudenmukaista. Voisitteko te, ministeri Tuppurainen, vastata siihen, että kun te olette sitä mieltä, että oman kansan etu ei ole tärkein, että onko tämä nyt sitä oikeudenmukaisuutta, jota te haluatte edistää ja ajaa? Vastatkaa Suomen kansalle, mitä te ajatte? Tämä itsessään ei ole ongelma meille suomalaisille. Maailma on täynnä tällaisia tarinoita ja tällaista suostuttelua, ja medialukutaitoinen näkee sellaisen läpi. Ongelmamme alkavat, kun omat vallassa olevat päättäjämme uskovat EU:n kehystarinan ja rakentavat sen varaan itselleen oman sisäisen sadun ja vielä uskovat sen. Jokainen on sankari omassa tarinassaan. Omassa sadussa ja tarinassaan Suomi voi ummistaa silmänsä omilta virheiltään EU:n virheiden lisäksi. Kohtalokkaiksi nämä ongelmat muuttuvat, kun sisäinen satumme alkaa ohjata meidän toimintaamme täällä. Toistelemalla tarinaa tarpeeksi usein sen valheet tilkitsevät totuuksien välit ja tarinasta tulee meidän todellisuuttamme. Meistä tulee kykenemättömiä havaitsemaan oikeaa toiminnallista totuutta.